Tero Pitkämäki on keihään heiton maailman mestari. Ja kyllä se Suomen yleisurheilulle on kaiken kaikkiaan ja kokonaisuudessaan äärimmäisen merkittävä asia. Ja sitten Tero Pitkämäki lataa vielä viimeisen heitto. Se lataa nyt sitten vielä oikein kilpailun ja juhlan kunniaksi sellainen oikein todellinen tervehdys japanilaisille katsomalle. Tero Pitkämäki, 24-vuotias suomalainen, voittaa maailmanmestaruuden. Siitä lähtee Tero, viimeinen heitto. No ei, se nousee taivaan tuuliin. René korkeana kaarena. Ja menee hirvittävän pitkälle. Menee yli 90 metrin kaareen. Ja Pitkämäki näyttää, että hän on tällä hetkellä. Hän on maailman ykkösmies. Viimeisellä yli 90 metrinen tulee sieltä. Ja siitä lähtee Pitkämäki sitten kunniakierrokselle. Ja suomalaiset keihäsperinteet saavat jatkoa. 87 Seppo Räty, 91 Kimmo Kinnunen, 99 Aki Parviainen ja 2007 Tero Pitkämäki. Nurmon urheilijat 99, 90! 33 on tämän vuoden maailmanmestarin voittotulos ja se tulee viimeisellä heitolla. 90-33 ja nyt sitten pistähän Tero näyttöön, milloista on pohjolainen pullistelu.